che lo impallano ancora che hanno il bestiame. Hän hiipii nyt, hän hiipii. Si preparano ancora per la Luisukorva. Luisukorva. 90% della popolazione mondiale è alimentata dal riso. Kato nyt se ei mä mitään. Liian kauan kesti. Liian kauan kesti. Muilla kissoilla. Mikä siinä haisee? Ootko oksentanut siihen? Matolle sä aina oksennat. Et se välitä siitä. Ei se kauaa, se on vähän aikaa kun se... Et se vaan katso mikä Pettulä toi. Pölhö. Jos